sun poikasi huostaanotettiin pienenä. Sitten lähennyt hänen kanssa uudelleen, kun hän oli parikymppinen. Ehditte olla yhdessä 1,5 vuotta, kunnes poikasi katosi ja löytyi kuolleena. Miten äiti tällaisesta selviää? Kaikista parasta siinä asiassa oli, että mä sain hänet takaisin. Mä koko elämäni odotin sitä, ja kun se tuli takaisin, ja se 1,5 vuotta oli niin parasta aikaa meille, että joka päivä esimerkiksi se halasi mua ja kertoi, että se rakastaa mua. Se oli niin mahtavaa, ja kaikista kauheintahan tietenkin oli se, kun hän katosi ja löytyi sitten kuolleena, että se oli aivan järkyttävä menetys, ja varsinkin ensimmäisen lapseni. Mutta se aika, se 1,5 vuotta siinä, niin se kantaa, sen avulla jaksaa.